Anteeksi. Olin ihan ajatuksissani. Minä puhun itsekseni. Nyt kerron vähän minun ystävästä. Kerron minun ystävästä. Me tutustuimme toisiimme sairaalassa. Olimme sairaalassa. Minä olin pitkään sairaana ja minä laihduin 10 kiloa. Nyt minä ostan vähän uusia vaatteita itselleni. Tämän minun ystävän kanssa puhumme paljon siitä, koska ei ole mukavaa olla sairaalassa. Tärkeää on pitää huolta itsestään. Pidätkö sinä hyvää huolta itsestäsi? Huolehditko sinä itsestäsi hyvin? Voi katso tuota vanhaa pariskuntaa. He rakastavat toisiaan niin paljon. Olisi ihanaa sitten, kun on vanha, voida sanoa samaa. Me rakastamme toisiamme tosi paljon. Mun ystävä kertoi, että hän on sairas. Mä sanoin hänelle, että mä tulen mielelläni tuomaan sulle vähän lääkettä. Autan sinua tosi mielelläni, jos vaan voin. No kun me olemme siellä sairaalassa, me mietimme sitä, että antavatko ne sairaalan työntekijät toisilleen joululahjoja? Voi olla, he antavat toisilleen joululahjoja samalla tavalla kuin me annamme toisillemme joululahjoja. Annatteko te joululahjoja toisillenne? Kun minä olin siellä sairaalassa, tunsin itseni ihan terveeksi. En tunne joka päivä itseäni sairaaksi. Mielestäni olen usein ihan terve. Ja on joskus vaikea ymmärtää, miksi minun pitää syödä lääkettä, koska en normaalisti tunne itseäni yhtään sairaaksi. Eilen mä menin ihan huvikseni apteekkiin. Katselin vain. En ostanut mitään. Menin ihan huvikseni sinne. Vain katselin. Tänään pääsin jo ulos. Olen päässyt sairaalasta pois, mutta oli kylmä ilma ja mä palellutin varpaani, sormeni ja korvani ulkona. Tosi kylmä ilma. Mun varpaani, sormeni ja korvani ovat vieläkin ihan jäässä. Ja joskus mun päätäni särkee. Särkeekö sun päätäsi usein? Joskus mun päätäni särkee paljon. Koska
mä palellutin tänään varpaani, keitin kuumaa mehua tai kuumaa teetä, mutta mun kuuma mehuni taisi jäädä keittiöön. Voisitko sä katsoa, onko se siellä, mun kuuma mehuni? Tänään mä seisoin tosi paljon töissä. Seisoin koko päivän. Olen ollut koko päivän jaloillani, mun jalkojeni päällä. Ja mun jalkojani särkee. Jalat ovat tosi kipeät. Mun jalkojani särkee. Minun pääni, sinun, hänen päänsä, minun jalkani, sinun jalkasi, hänen jalkansa. Mun aivoni eivät toimi tänään hyvin, mutta onneksi sinun aivosi toimivat. Keksi lisää omia esimerkkejä. Minun esimerkkini eivät ehkä ole niin hyviä, mutta sinun esimerkkisi voivat olla.